Adios amigos, Sapanen paikalla ja nyt on aika pistää pakettiin harjoituskauden ensimmäinen ottelu Kärpät Kalpa, joka pelattiin Raksilan jäähallissa 15. 8. Ottelu päättyi 2-3 Kalpalle. Rangaistuslaukauskilpailun jälkeen Kalpan maalintekijät Kiiskinen, Veiti Miettinen ja Mattias Kantner Voittolaukaus kilpailussa. Kalpan ensi esiintymisestä näin kokonaisuudessaan. Peli oli yllättävänkin valmiin näköistä, kun ottaa huomioon, että mennään vasta elokuun puoliväliä. Peli ei ollut lainkaan sellaista epätoivoisen näköistä koohottamista niin kuin tässä vaiheessa. Harjoituskautta joskus on ollut, vaan se oli aika lailla jääkiekon näköistä hyvä lähiapu, siellä hyvät pienet syötöt. Rakenteellisesti ajateltuna pelaaminen ei ollut läheskään sellaista valtavaa hyökkäyspään meihemiä, niin kuin esimerkiksi viime kevään pudotuspeleissä, vaan voisi sanoa, että mitään rakennetta nyt ei sinänsä tässä vaiheessa vielä ollut. No se on aivan, aivan normaalia. Kalpa sai liikkeen oikeastaan käyntiin vasta tuossa kolmannessa erässä. Toki toisessa erässä oli eniten paikkoja ja kalpa oli pelillisesti niin sanotusti eniten niskan päällä. Mutta tämä varmaan oli enemmänkin sitten kärppien huonoutta kuin kalpan hyvyyttä. No, parantamisen varaakin jäi. Kärpät sai noin viisi rangaistusta kalpan yhtä vastaan ja siellä päästiin pelaamaan muun muassa viisi kolmosta. Ja vaatimattoman näköistä touhua se jälleen kerran oli, kun muistamme viime kaudelta, niin ylivoimapeli oli yksi niistä kalpan kompastuskivistä. Ja nyt kun siellä Jukka Hentunen yhä ylivoima kuvioita värkkää ja on Tästä osa-alueesta niin vastuussa, niin nyt kannattaisi varmaan soittaa jo apua joltain ulkopuoliselta konsultilta. Seuraamme nyt vielä. Ehkäpä niitä kuvioita ei tässä vaiheessa ole vielä kerätty juurikaan. Harjoitella toivottavasti Larsen tarjoaa siihen apua, mahdollisesti myöskin uudet pelaajamme, Ring ja Kombe. Mutta jos tätä ei huomioida, niin varsin kelvollisella mallilla oli Kalban paketti tässä vaiheessa harjoituskautta. No sitten tämä lähetys, mikä ilmeisesti Kaleva tuotti ja Savon Sanomat sitten lähetti tänne Kuopioon ja Savoon, niin tuota, siinä täytyy kehua kyllä toteutusta tämä selostaja Miska Peltoniemi, joka muistaakseni nyt Puijon Pesiksen pelejä on muutamana kesänä selostanut, niin niin on mennyt eteenpäin, eteenpäin omassa ammatissa, Ilmeisesti parikymppinen kaveri vasta. Ja sitä oli näin niin kuin toteutu, toteutuksellisesti kiva katsoa sitä lähetystä. No mennään sitten uusiin pelaajiin Oliver Larsen, Hieman kesäterässä se on normaalia. Sain pelata paljon, laukoi paljon. Ehkäpä ne laukaukset tuossa liikakauden aikana menee sitten välillä sisäänkin. Ei huolestuta tämä Larsen. Christian Kombe. Täytyy sanoa, että omassa päässä iso kokoinen Kombe oli pulassa. Hyökkäyksessä teki ihan hyödyllisiäkin asioita. Hänellä on selvästi sellaista maalintekijän vaistoa. Katsotaan, miten hän tässä, hän tässä harjoituskauden aikana nyt sitten näyttäytyy, onko paikkaa vakiokokoonpanossa. Mutta tuota oman päin pelaamista pitää kyllä ehdottomasti parantaa, jos meinaa tuonne vakio kokoonpanoon. Veeti Miettinen teki tuon 2 -1, tai 1-2 maalin. Valmiudet pelaajana liikassa vaikuttaisi olevan kohdallaan. Laukaus lähti vihaisesti. Ää, sellainen intensiteetti liike, se miten hän pysyy siinä pelin teemossa mukana, niin teki kyllä vaikutuksen. Toki se mietti sen ää, paikka, minkä hän sai ja josta maalin teki, niin oli tietysti sellainen niin sanottu tuhannen taalan paikka, että parista metristä sai tota niin, nokakkaan Moken kanssa kokeilla, että kuka on kuka, mutta sisään laittoi. Pelasi kombeja Kiiskisen kanssa. Saa nähdä, että ketä sitten mietti sen vierelle istutetaan, kun liikakausi alkaa, mutta ehdottomasti toimiva palaanen ja tärkeä palanen tuohon tulevan kauden kokoonpanoon miettinen tulee olemaan. No Kiiskinen, ei nyt uusi pelaaja tietenkään, mutta näkemättä yhtä ottelua, niin pieni kysymysmerkki, että hän sillä kaukalossa nyt sitten pärjää, 37 on ikää. Mutta näytti kyllä fyysisesti yllättävänkin valmiilta, en ole näin hyvä kuntoista kiiskistä vielä, näin niin pre-seasonilla vielä nähnyt, teki yksi yksi maalin ja oli kentän parhaita pelaajia, Eli Tuomas Kiiskinen yllätti nyt velkäästi, eikä mies pötyö puhunut, kun sanoi, että kesällä on saanut treenata terveenä ja, ja kovasti on töitä tehnyt. Ja se kyllä näkyi Kaukalossa. Ja tämän perusteella Kiiskinen tulee olemaan joukkueelle kyllä ehdottomasti va vahvistus. Toivomme, että mies säilyy terveenä mahdollisimman suuren osan kaudesta. Aleksi Klemetti, vanha tuttumme siellä tuota Kaleva TVn studiotiimi hehkutti, he että kentän parhaita ja liikehän nyt kieltämättä on hyvä tosiaan pelas, tuossa Rissasen ja Simon Taipaleen kanssa ykkösketjussa, niin he, ketkä on kalpaa ja Klemettiä seuranneet niin tietävät, että kyllähän se liike on kunnossa, mutta 0 plus 0 jälleen kerran taulussa. Ja sama, sama vanha tuttu laulu, että liike ei paljon hyödytä ja maalipaikkoja saaminen ei paljon hyödytä, jos kiekkoa ei maaliin saa. Ja sehän on Klemetin ykkös tehtävä tuolla kentällä, että hän ei ole mikään... Tota niin, puolustava keskushyökkääjä tai mikä neloskentän grinderi, vaan hän on nimenomaan maalintekijä ja samaa vaivaa yhä. Toivotaan, että tämä korjaantuu ja ketsuppipullot sitten aukeavat viimeistään tuossa liigakauden alkaessa. Mutta sitten suurin kysymysmerkki Lukas Kanak oli molemmissa kärppien maaleissa osallisena tuo kärppien 1-0 maali, niin siellä tapahtui Kanaakille tämmöinen hups-tilanne. Ei saanut syöttöä haltuun. Kiekko sieltä vieressä olevasta la laidasta sitten avopaikkaan kärppähyökkäille. Ja, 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 se meni Kanaakin piikkiin ainakin 70 prosenttisesti. Ei tosi se syöttökään varmaan ihan paras mahdollinen ollut. No sitten 2-2 maali, niin se meni ainakin kyllä Kanakin piikkiin. Siinä Marko Anttila veti 1-1 tilanteessa. Kanakin aivan vipu ja kiekko alaa kulmaa. Ehkä sen olisi voinut Stefanos leikkas parempana päivänä. Ja sanotaan nyt semmoisessa liikavireessään torjua. Mutta siinä molemmissa maaleissa, kun on puolustaja osallisena ja kaksi maalia vastustaja saa, niin ei siitä puhtaita papereita voi kyllä antaa. Eli nyt seurataan kyllä kanakkia. Tiukalla silmällä parantaakohan tästä. Ensimmäinen harjoitusottelu kyseessä. Ulkomaalaispelaajalla on aina tietty sopeutuminen kotimaiseen liikaa, Mutta tällä hetkellä ei kyllä hyvältä näytä. Että mies on kuitenkin kohtalaisen pieni kokona. Ja silloin kun on pieni kokona, Niin sijoittuminen on kaikki kaikessa ja tällainen niin sanottu awareness, eli käsitys siitä pelistä. Ja nyt oli kyllä kanakki aivan kahvilla tässä kärvät kalpa ottelussa. No sit Iivari Räsänen, melkoisen positiivinen ilmestys. Häntäkään en ole nähnyt aiemmin pelaavan missään, eikä se nyt mahdollista varmaan olekaan, ellei jo ole matkustanut tuonne Yhdysvaltain yliopisto jääkiekkoa katsomaan. Ää, heti yllättävän hyvin mukana tuossa pelitavassa liike riittää, syöttötaito hyvää. Räsänen pelasi tuossa Lasse Lappalaisen kanssa. Ja saa nähdä nyt sitten, onko Lappalainen hänen pakkiparinsa jatkossakin, mutta, mutta miksipä ei. Räsänen vaikuttaisi olevan hyvä sellainen tasapainottava elementti tuohon lappalaiselle, eli pystyy paikkaamaan, pystyy syöttämään, pystyy liikkumaan. Ja tuo Elorinen lappalainen, niin siinähän on kyllä tietysti kokoa ja fyysisyyttä. Mutta ei, en parinsi pahakseni, niin jos tuo pari ensi kaudella hajotetaan. Jäämä seuraamaan tätä koko panothan. Tässä vaiheessa vielä elävät ja tieteellisessä laboratoriossa tehdään monenlaisia kokeita. Sitten ensi kauden todellinen musta hevonen Joonas Saarelainen, ikää 18 vuotta, pelasi Pediamin Korhasen ja Kantnerin kanssa kakkosketjussa ihan solidia suorittamista, ei tehnyt siellä ihmettekoja, mutta ei nähdäkseni ollut myöskään niillä hetkillä kentällä, kun kiekko pyöri omassa päässä. Öö, voi olla todellakin vahva palanen tuossa kokoopanossa. Ja vaikka, että kyllähän hän näitä vakio, hän vakio tällä kaudella tulee murtautumaan, jos ei mitään ihmeitä tapahdu. Eli Joona Saarelainen on pelaaja, mitä kannattaa nyt tulevalla kaudella seurata. Ja kyllähän sieltä varmaan esiin nousee ja, ja tulee ihmisten tietoisuuteen väkisinkin, näin itse voisin veikata. No rangaistuslaakauskilpailussa päästiin sitten kunnolla testaamaan myöskin maalivahtia Stefanos Lekkasia. hänhän on tietysti tunnetusti huipputason veskari. Sen viime kaudella saamme pudotuspeleissä havaita. Tämä tyydy tietysti sanoa, että se ei kovin kaksista suorittamista se rangaistuslaakauskilpailu ollut kummaltakaan joukkueelta. Että aikamoista tuhnua oli nämä yritykset. Ainoa, joka sitten Kiekon maaliin sai, niin oli Mattias Kantner ujutti. Ujutti jalkojen välistä. Kantner vaikuttaa olevan jälleen hyvässä vedossa. Ja poissa olevat pelaajat oli Juuso pää Leo Ring, Patrick Kurry ja Filip Westerlund. Eli niin kuin missään nimessä tällaisella ykkösmiehityksellä emme pelanneet, ei pelannut varmaan kärpätkään. Ja seuraavissa harkkamatseissa päästään sitten varmaan kurrua ja kumppaneita testaamaan. Kurryhän on jo saapunut Suomeen ja antoi ensimmäisen haastatteluunkin jo Ikosen Juusolle. Ja täytyy kyllä <laughs> sanoa, että oli hieman erilainen habitus kuin mitä olisin kuvitellut, että, että ehkä nämä yhdysvaltalaiset yliopistopelaajat, niin, niin yleensä on tällaisia kuula- ja kolla kollaja, mutta tämä Patrick Kurden niin oli ehkä enemmän tällainen, voisiko sanoa, että jos ei tietäisi mitä kieltä hän puhuu tai olisi katsonut se haastattelu ilman ääniä, niin ehkä tämmöinen suomalainen maatalo isäntä olisi voinut olla kyseessä. Tämä toinen, mikä tuli mieleen, niin hän näytti vähän mies- ja alaston ase elokuvaan joltain hahmolta. Ehkä se O.J. Simpsonin esittämä Nordberg tuli mieleen, että oli silmät katsoi kohti universumeita ja, ja, taivaan tähtiä ja toivottavasti kohti sitä tähti taivasta, missä Patrick Kurry ensi kaudella tuikkii. Hänet nähdään toivottavasti nyt sitten keskiviikkona 21. päivä Koti luolassa kun kalpa kohtaa kello 18 jypin. Ja harjoituskausi jatkuu sen jälkeen sitten jo heti kahden päivän päästä. Pelataan Hakametsä jäähallissa Ilves Kalpa. 28. päivä pelataan Ilvesti Suolahdella. Sitten Jyppi Kalpa. 30. päivä 8. KK Kalpa. Ja 5. päivä 9 viimeinen harjoituskauden ottelu Jukurit. Ja Savon Sanomat näyttää ilmeisestikin kaikki pelit, paitsi tuota 28. päivä pelattavaa Jyppi Ja muutakin se on tilaille vain tämä Savon Sanomien sivujen oikeus, että niitä otteluita saa katsoa, mutta ei siellä muistaakseni hirveitä summia tarvitse maksaa, että tuon katseluoikeuden saa ostettua. Itse tosiaan toivotan ilolla tervetulleeksi ja pidän erinomaisen hyvänä asiana, että nämä harjoitusottelutkin näkee ihan niin sanotusti virallisista striimeistä. Joukkueen markkinointi lähtee jo sieltä harjoituskaudelta ja uusiin pelaajiin, kun ihmiset kerkeävät hyvissä ajoin ja tottua, niin siitä se hype luodaan sitten siinä liikakauden alku 10. päivä 9. että kun kiekko tippuu jäähän, niin pelaajat on valmiita, katsojat on valmiita, kaikki on valmiita, eikä se mene niin, että savolaiset isännät ja emännät tuumivat siinä vaiheessa, kun kymmenen ottelua liigaa on pelattu, että ne on liian kehtaako sinne haalille mäännä. Mutta jos tiivistetään tämä ensimmäinen harjoitusottelu Kärppi ja Kalpan välillä, niin pelitavasta ei vielä mitään hajua. Silti pelaamisen perusasiat yllättävän valmiita uusista pelaajista. Lähes kaikki nähdyt esittivät lupaavia otteita, eli Ansilainen on jälleen, jälleen te tehnyt siellä hyvää taustatyötä. Ainut kysymysmerkki on tämä Lukas Kanak. Vielä ei mies ole valmis peleihin ja seuraamme nyt sitten hänen kehitystään tiiviisti ja herkeämättä. Mitä veikkauksia nyt ei kannata tässä vaiheessa tehdä, että näkeekö hän Kuopiossa joulua. Paljon pitää parantaa tässä. Tämä tältä erää, palaillaan asiaa.